Mut sinne jäi toinenkin. Joo. Hauska tää parvi pois. Mä otan ton ikkunan pois. Ammun tosta, mistä mä otan ikkunan pois. Mä skouttaan nyt tässä, missä on Nyt lasi. sai katolle vittu kunnon osuma ove eteen. Nice. Jep, siellä on heavy pannu siellä katolla. Nyt tulee markkia monesti. Paha nakkeet, onks tuo omana? Ei oo oma. Ei vittu, ooks katolla vissiin? Onko se katolla vieläkin? Ei kai. Ei oo katolla, se on shooter force. Kyllä meidän GP on. Katolla päähän taas. Yksi kuoli. Nice. Ui vittu, tuo vihainen kyllä tuo vitu insimies vittu. Vittu markkia tulee niin perkeleesti. Onks mennyt vielä oma tuolla vaalalle? Ei. Ai. Ikkunoita putsaiden. Mulla on 3 HP. Bleeding Täällä 19 paikka. vittu. Tää piiloon. Yhdestä vittuun kudista. Onks täällä yksi kappaa se? Juu. Onks se toi vedessä oleva? Ei, F22. No joo, tavallaan vedessä. Vedessä oleva vaalean sininen. Toista pasea. Missä ne on vittu Farmassa. kaikki? Onks se vaan tää meini? Mulla on vaan tää mainista sitten farmassa. Joo. Ammumaksella sit tuota Insenbaatea. Lysiin. Se on jossain medejä. Näyttiä. Siellä on semmosessa alaosassa semmonen Jep. first aid boxi, semmonen vihreä. Mistä on? Semmosessa alakohdassa. Mistä? Tuossa. Okei. Tuossa oven takana oli äsken yksi. Mikä vittu ovi-freimi tossa on? Hirveen kokoinen pase. Ootko nakkena nyt siellä niitten raadipasen takana vai? Joo. On täällä. Ei vittu, mä sain triplut jostain. Tää on toiseksi alinkerros. Oho. Mulla on minigun valmiina. Api spawnaa nyt. Vittu melkein tarvis ammocrafterin vittu kannas, mut se on nyt vaikea sitä. Jep. Ota autit sit siitä TC:stä, koska etuovella on yksi shotgun. Joo. Eikö mä vaan muuten lisätä sut mulla näköjään? Tuliko se tänne? Eikö nyt saa? Mikä koodi? Et sen itemmaa pari. Ja viitrikin tällä. No edes otattu sekä vaatii noon pitää. Ota tuo ikkunan kiinni. Alt ammoa meidän. Saaks mä pistetään max healthia tänne feissiin? Tyyppi on. Siellä pitäis olla, ei täällä oo enää. Okei. Onko Mä en tiedä mitä? mihin ne on. Mä oon deponnut ne siihen depoboksiin. Jäi Yksi ne niitä on. kaksi. Siitä honglaunchereita vielä. Ui vittu. Mulla. Jes. Täällä ei oo Onko löytyä. häijyllä? Katolla yksi siinä valkoisessa boksissa. Mulla on kyllä yksi selässä, voit ottaa tän multa, jos tuot shooting point. No, mihin se AK meni vittu? Ei mitään. No nyt lähdeks mä sukeltamaan tonne. Juokse onkin K20 sillä honglauncherilla. Sulla 5 päkiä. Se ei ois oikeesti huono idea silleen. On joo. Löysit se katolta. En mä ole päässyt sinne sit. Ei oo vittu yhtäkään koodia ovissa. Nyt rocket launcheri kädessä Kyllä reidivasessa. patkon Voi alkaa. Ja rupeaa kohta lentää vaan. Yksi full kuoli. Mä nyt katolta. Pääsisikö läddereillä tonne niitten raidipaselle? Onks toi aito vai HV? Kuulosti aitolta. Incend. Incend. Perkele. Vittu mä craftin noita incendiaria kans. Onks meillä sitä... Mä Löydykö sä menen uuden GP joskus? Joo. Ne ampuu windmilleen. Ne voit ottaa sähköt pois. Puoli. Se mikä ampuu roketteja ai saatana. On myös Stormin tässä laitteessa. Ampuu sitä vikaa vittu. Mitä mä soittaa nyt? Vähän huono homma, meillä ei oo noita GPtä vittu.
No kaikki kattoo tänne Mulla on GP. Okei, tuot tänne. Oot koreessa, open koreessa. Joo, mä tulen. Ei saatana! Voi vittu, mun ruumis tippu alas. Jos joku käy laittaa miksin TP, tulee vitusti 5 vitosta ja sitten jossain vaiheessa ottaa debuffiksi sinne. Niin ne tulee automaattisesti. That's nice. GP on GP. Okei, nice. Oi vittu, noin paljon. Ei vittu, meidän kaikki sämit on vittu pois. No niin, sieltä tulee. Tai Ja sallit sitä seivattua. ne lähti varmaan ampuun nyt sit. Jep. Vittu, katto menetetään kyllä ihan just sitten GG. Tai siis sitä tippanen hälyttää. Saatana. Ja te pitäis meidän nyt rupea alkaa rokettaa noita. Laitaanko vetää vittu launcherilla paskaksi tuon itse? Mutta ei niillä, onks niillä rokkuja siellä? Jos niillä on vendorissa vielä rokkuja. Joo, on. Mä otin sen ylös vanhasta. Joo, nois. Voi perkele. Tää vittua. Puoli katolla. Ui vittu! Tuo LC. Tuo äly siis on. Ihan oikein. Siinä gettiin killer by tung Saul. Onks toi meitä päin? Ei. Miten toi? Hedutin toi joka ampuu rakkeet. Mulla on vittu Nigani valmiina. Onks tuoli katolla? Nice. Yksi shootingis. Heavy pannun vaan. Tiedät, että mä oon tässä. Vittu. Nuuskas sisään ja sitten vittu tapalle. Tapalle. Mä en tiedä miten sanotaan. Tapalle. Mitä tappamaan? Just niin. Tapelle. Tapelle. Heavy pannun päähän. Vitusta mut nähdään. Tuottelu huono, G8 jaksaa insikuteen. Mitä on shottaa ettees? En voi. Se on vaan big teissä, onko? Mä otan ihan vitullista montakin tällä hetkellä. Hyvä. Mistä se nyt näkee? Ikinä osaa tämmösiä. Kun se sai tuohon. Taas kuoli yksi katolla. Nois. Mä tiedä, pitäisikö meidän kohta tehdä joku vitun random riskipelaa syppää tonne vittu miinä bombaa tonne niitten raidipasalle ja yrittää pelata sieltä tai... Ehkä vaan. Se voi olla kuitenkin se mini lähtee kohta siitä, kun katto räjähtää. Jep. Niin totta. Niinpä. Mulla on M4 shotguni heittää jollekin, jos sulla on heavy pannu itelleni. Nyt lähti se 40 vendingistä. Lähtikö? No. Lähtyy. Oho, okei. Mä siis aseella niitä vastaan. Otetaanko silleen, että me annetaan niitten tuo pommit ja sit me ruvetaan ampuu niitä roketeilla? Tällä älysi Katsotaan. kutonen phoneilla. Onko tää joltain tippunut ihan tarkoitus? Joo, tippu multa sitä mä hetikin tossa. Joo. Noin alas vittu tippu. Kenen OLMG 8 täällä alhaalla? Tippu multa jostain valosta. Joo. Joo. Mä lähden nyt juoksea sinne. Pitäisikö ampua niitä vittu autoturretitkin vittu? 2 paskonut, mut se äsken jäi yhden rokun päähän toi. Tossa on toi. Taas. Kyllä se oikeesti kuulitti. Mä oisit Oski ottanut siitä ihan vitusti, että varoitte, että saa Prefireista siihen. Oh. Bleh. Go. Onko nuo intit meidän kanssa vielä kavereita? Nyt voisi olla Joo, niitä totta. kavereita. On ne. En tiedä uskaltaako ne vaan tulla. Tuo loppuu insikurit multa vittu kohta. Jäi Ja katsomaan. nyt meillä on 5-5.
Niin saatanas. Niin hoidatte, että tähän tulee menee vihon vitusta. Joo. Vittu, mulla alkoi rupperbändää. MLR Sinkamen kuulemma. Kannattaa varmaan... Menkää katolta pois, että kuolee MLRssä. Jep. Mä blokkaan turretit vaan nopea. Kuka vie minikopterin vittu? Vittu, että ollaan Kohta viuhu. Kohta viuhu. Tulisiko ne jo? Mä en uskalla mennä. Mäkään. Nyt tulee. Noniin, jep. Siellä on minilähtö. Molemmat Puolit. Mä en oikeesti ymmärrä, miten vittu mä muka kuolen tohon. Tuohan vitun bullshittia. No ai jaa, mitä vittua? Yksi turretti lähti katsomaan. Shooting Floor se miehiä ja Embrasure meni paskaksi vitusta. Onks tää Näin enää on jo pyssyä? ollut. Oli tässä vähän lisätty äsken. Ne mitkä Mulla oli lisää vielä inventorista Tembrosure. Joo. Pitäisikö me yrittää alkaa rokettaa niitä radilaseja vai otetaanko? Ota tuo pommi. Ne on tuomassa pommeja vasta. Joo. Joo, otetaan. Täällä mitään. Tää on biisi, että On roketti työtä siellä. Niin on, mä tiedän se koit. Juu. Olis vaan seinällä kuulla katosta open korea. Niin downiin sä älysi sieltä katolta. Nice. Kyllä. Meillä on smokeja, niin jos pääsis... On meillä vähän vielä smokeja. Yksi niitten backpackista tippuu alas. Mietitkö se olisi pommeja? On se näin turreet kaikki pystystä sovia. Yksi on lähtenyt irti. Mä replaysaan sen jo. Niillä on vielä bolttiturret tässä niitten etuovella sitten. Tuossa raidipasissa. Yksi on katolla taas. Nyt lähtee pommit Vendingistä. Joku ainakin täytyy yhden invin sieltä. Joo. Jos kukaan ei vaan tuu häiritse tätä mun operaatiota. Miksi niistä Mikä kukaan sun operaatio oli? tiedä oikein? Siis mitä etu sä edes teet? Mulla on täällä homing launcheri niitten basen pihassa. Ei vittu, se kattoo mua tänne. Vittu sä oot tää pervokaveri. Puoli yksi katolle kokonaan. Yksi on ihan siihen alhaalla shoot. Ois aika kovaa vittu. Rokut vittuu siitä ja juostaa helvettiin. Joo, muistakaa käyttää noita teetä, jos... Kun meillä on saatanasti niitä. Jep. Mut en oo kyllä muistanut käyttää. Yksi on katolla. Taas mennä downiin, osui sitä 6 tuon. Ei mennyt edes vittu, mitä helvettiä. Vittu kun tonne saa Katolla sisään noita. Nyt meni Katolla sisään. heavy pannu. Ei siitä. Tää tulla polttaa. Tung Shahuru tuli nakkina, MP vittu. Heittelee flareja täällä vaan. Ah, ne Tai osas jos olettaa tonne ton mukaan. vaan. Oliko ne vittu kareet mukana? No, osas olettaa perkele. Hei, nyt pitäisikö jotain pelejä yrittää, kun ne tulee nyt, vai onkohan niilläkin? Mä pelaan vaan CL-gameina, mä avaan teen PvPtä. Onks toi meidän mini? Ei. Mitä vittua? Nyt tulee varmaan poltta. Takaisin. Tulee. Mä edutin kerran. Tulee ihan vitun kovaa. Jep. Yksi on katolla. Mihin ne ländös? Sun kerran sen. Jäi! Raidasin taakse. Toinen jäi. Vittu mä kuulen tähän bleedingin, mulla ei oo 4 jäi enää. Pääsin pakille luo. Osuttu meni downiin. Nice. Raidipasin taakse kuoli pommi. Jaakko, se... Luuttaa, joku hasmatti luuttaa. Tää toi... Siellä on hasmatti luuttaamassa. Finissasin joku. Toinenkin. Edutin sen nakkeen. Ai mä Jäi jäin. tytö. Vielä hasmatti. Osuin kahdesti kattolle, mut mä jäin. Mä jäin bleedingin. Loppu Ei medit. vittu niitä on monta siinä. Help me up, man. Help me up.
Vitun flare-homma. Saatana! Vittu pääsi siihen kulumalle. Oli hyvä idea ainakin. Jep. Kato koodaa, ties ees. Mä nyt tuon minikanin kanssa selkään. Mä sanottu mini ländäs tonne asti. Ländäs on vittu yhden auton taakse. Niin. Siinä on yksi mun nähdään sillä lentelee. Isonkin vento. Tällä ulkopuolella. Joo, siellä on kyllä vitusti kitkeä. Missä meillä on se AK-lokkeri? Tossa. Ihan siinä open pelissä. Mut meillä ei oo paljon AK:ta. Okei. Mä vittu craftin tossa jotain. Oiskohan tuolla vielä insikute olemassa? On. Pitää ainakin olla. Mä pitää sanoa ihan vitullista damagia tehtyä. Ne alkaa vähän loppua. Yksi vulkitti meni taas sinne kiven taakse, raidipasen taakse. Mä mietin, että ottaaks nyt meidän tää vitun akut loppuu vai mitä ne nyt ottaa? Eikö ne sokuus kestä varmaan tunti loppua vittu? Yksi jäi siihen raidipasen ulkona. Niin joo. Onks noin niitä smokeja? Ne smokeja, joo, on se. Vitut on pääsis. Kohtiskee. Iske kun nyt. Vittu äänestä M7. Se on noita mun mielestä. Meidän pitäis muuten myös ampua niitä. Siis onks ne nyt legit ESP, jos ne vittu ties, että mä oon siellä? Ei niitä kyllä enää tänne insikute ollu. Joo. Mä voin heittää pari sulle, mä oon täällä katolta. Fortunately. Onko mulla itellä Mäkin voin heittää kyllä. Mulla on kyllä PP itelläkin, mä laitan mua graftaa, mulla on graftaa ite. Joo. Onks meillä GP? Mä en tiedä niin, mä en tiedä. On meillä, on. Löytyy. Mä graftaan sitä nyt ihan vittuusti itellä. Joo. Jos luuttaa se asen taakse nyt tekit. Siinä pitäis craftia AK-aseita. Meillä on vitu huono AK-tilanne siellä. On vitusti paljon siihen kivellä. Ei, morjesta. Moro. Tässä ei näin lauantai-iltana. Hyvä, että Maikki ei oo kännissä. Tai sinä. Slipperissä istuu on tuollaisen kakkosella tasolla Oaknessa. Niinpä. Tai sinne. Vilmi taas kopee täällä tai sivulla. Mitä? Monessa ihan täydellinen näpäin. Elmer, om du gör något crazy play den här raiden så du vinner, då får du Eetus, vad heter syrjätelefonen? Ei, ok, se on diili. Älä soita mulle. Se on diili. Eikö sä tullut siskolle? Pikkosisko mä saan hänen numeroon, jos voit vetää tää. Et saa. Jos me hävitään tää, niin saat. No vittu me hävitään siis. No niin, siitä. Mä voin antaa jos voidaan. Ei. Hetkonen. Miks mulla ei toimi? Niillä on pommit siellä. Aletaanko vittu pummellataanko auki tuo 3 launcherilla? Eikö ne vielä hakenut pommeja? On ne vähän hakenut. On ne hakenut. Joo, sieltä on lähtenyt silloin 18 ne jälleen. Ne tuli sillä minillä. Lähti pommit ja heti tuli mini. Joku mun kanssa korehen. Otetaan 2 launcheria ja kun minä otan sulla yksi launcher ja sit rupee rokettaamaan. Mä ite pysyn tässä ampumista. Mikäs tää drone on? Onks tää meidän? Oho, joku sai vittu suoraan naamaan. Onko sulla oikeita rokuja? On. Paljonko? 9. Mennään, mistä meidän kannattais niitä vetää? Compoundista? Lentää tossa. Mitä on? Meidän. Onko compoundista, Angle? Mennään compoundista. Siellä on joku Saadaanko me Olle siihen? Se on minä. Käydään kattoo, mitä se näet. Sano sä, sit mä tuolla. Joo. Ai saatana. Sitten kun... Yritin joku lähteä minillä tapaan. Kannattaaks meidän edes ottaa haikkua vittu auki? Otetaan sitä ylempää vaan, niin voidaan paskoa niitten hommat siitä. Niin, voimme niinkin tehdä. En tiedä, katsotaan. Eiks toi meidän drone välillä? Käykö meidän shoppi vittu? Vittu on Blade. Se on noitten. On varmasti noitten. Ei meillä oo mitään drone. Meidän drone meni paskaksi. Mä luulen, että katolta saa kuule paremman angle. Ei täältä oikein oo mitään hyvää. Joo, vetää katolta.
Kohta lähtee uusi MLR. Jaakko taas römii siellä. Niin lähtee mut. Joko raittiin tänne ammu yhden minikonin vähän paskaa. Ei. Oi. Tuli yhteen noista ikkunoista laittaa, ne on ottanut yhteen tämmösen ikkunan tohon. Yksi niistä Joo, vaan ne kato kattoo sen. kopioi mua tässä. Yksi kattoo mua tänne kasvattamaan. Toinen on se lasibeissin takana. Onko turretit korjattu katolta? On. Joo. Okei Ulla, aletaanpas yrittää. Eikö tää ei ollut? Se pari maassa. Yrittää edetä tuolla. Yrittää selkeästi edetä lähemmäs. Ulla täältä. Eikö saisiko tästä vittu? En mä tiedä saaks se. Vittu mä tekee uutta seinää siihen eteen, mitä vittu? Niin tekee. Teekö se splashaa tai mitä? En mä tiedä vittu. Onko vitun merkeimistä vai siekeimistä? Mitä tuo on nimeltään vittu? Vaikka märkää. Akkamerkki. Peitään tosta haikun ja siitin rajalta paskaksi. Lähellä tässä. Onko? Yksi kuoli lähelle vuoleille. Pitäkää ne kiireellisenä nyt. Että ei oo niitten drone varmaan, kun ne ampuu sitä. Tulee katolle yksi. Nyt ne vittu kyllä pitää meitä. Yhtä osasta alas. Tää on raidide. Joku sai Jaakko vetää DP:lle. Mä en löydä kaksi jotain. Ei tuu nosta mut ylös. Nosta mut ylös. Elma, Toinen kuoli maahan. Jesse, nosta ylös. Toinen kuoli maahan. Mä en voi. Yksi on siellä heavy pannun siellä sisällä. Mulla tippu launcheri vittu alas. Yksi heavy pannu kuoli. Kuoli heavy pannu. Kuoli heavy pannu. Kuoli 2 heavy pannua. Kun sais insendin tonne sisälle vittu. Ai saatana. Jep. Ja siellä Jaakko tapahtuu. Lähtee tää kopuu taas. Katolle osuttaa yksi maa. Okei. Tökis se kopu vaikka onkin helvettiin, jos ei muuta. Pompaa ketjuun. Naket sitä pölle. Loppu pensa. Mä pystyn Yksi jatkaan nyt. pitää mua koko aika. Se siilaa. Sain yhden hitmarkin. Tuota kopu tekee. Vittu ne kahtoo vihaisesti tällä hetkellä. Jep. Kai sitä haikkua porataan auki tästä. Ei vittu, voiks joku nostaa tällä? Onko mä? Ne pitää kattoo ettei ne siilaa vittu, ne kuuluu paukutussään. Siilos joo. Jotain siitä jo. Yksi on 1 HP vedessä. Sitä haikkua ne ei oo voinut siilata eikä korjata vielä. Jep. Ja mun body vittu pukas tonne maan. Yhtä osuutta sinne. On taas auki. Niin mä näen bedit siinä. Ei vittu, että sais. Vittu. Ei vittu. Tunnosta. Bedit näkyy. Mä voin nostaa. Okei. Joku pitäis saada nyt inserro. Älkää antako niitten vaan siilaa, pitäkää vitun lujana se. Joo. Yrittää koko Ei ajan. oo tällä- Onks meillä incendiä? Ei oo tällä Ei hetkellä. varmaan. Kyljessä on joku. Vittu, mä joudun lataamaan, nyt pääsee siilaan. Mä holdaan. Kun niitä on. Kulkitti jäi siihen. Yritti siilaa ylhäältä, ei pystynyt. Yksi niistä spawnasta yhteensä. Pääsit pois. Yksi on vasemmalla puolella reiltä. En mä saa se siilaa downiin Mä hitmarkkia tuli sisältä, meni rokun sisään. Jep. 2 on vasemmalla alhaalla, vasen kyljessä. Onks tää medei täällä varmivosessa? Ei, mä vedän täällä vaan. Turretit lähti. Niitä lähti niitten turret. Mitä akku? Se akku meni rikki. Mä yritän Me voitais puskea. sieltä. Täältä näkyy ihan ydinkoreen. Joo. Poltkaa vaan, mä yritän puskea kohta. Mä laitan haiveen. Siila. Ota tosta. Sai ylhääpuolelta yhden siilattua. Onko luote? Kattokaa, ettei alhaalta vaan saa. Joo. Nyt on jama vissiin. Tapoi yhden taas raidipaseen. Nice. Vittu hyvä päästä pelaa sinne pihalle sitä. Hatun pelaa alas nyt kans. Joo.
Tuo laddereita tuut. Ei mulla oo. Tuokaa joku Mä ladderi. laitoin ladderin kylkeen. Okei, Mä oon sisällä. pääsiks ne sisällä? Oma on sisässä. Tuossa on naatteja vittu. Oma on sisässä laitteet portais. Ei vittu vihuhan se oli vittu. Yläkerrasta on ainakin Ei vihua. se mikään oma ollut kyllä vittu. Missä se johtuu? Joku ryssä tuli Vittu. tuolta Tripletin yhden, mutta ei tainnut kuolla. On siellä omakin sisässä. Joo, Jaakko on mustalla kitillä. Tapoin yhden. Se on joku... Ei vittu, mulla on joku vittu gruvi selässä. Noissa jäi. Tapoin sen. Mulla on vittu medejä enää. Anna mulla yksi medi. Tää pystyy mennä luuttaa itse. Hyvä, nyt mennään. F1 tosta vittu mä heitän perään. Älä heitä tänne vittu. Tuli hitmark. Ei vittu, kuoliks sä? No kuolin. Ei vittu. Mene sanoit varot Mä joo, mutta en mä tiedä yhtään missä vittu. Mä ampuin niitten Kyllä portaat se mulla yläpäästä. Siellä ylhäällä. Portaat yläpäästä. Meni naatti sinne, hitmarkki. Mäkin heitän sinne ylös. Ei vittu, tuo meni vähän lähelle. varokaa. Varokaapa nyt sitten sitä, kun Gilbertti on siellä sisällä, että pitää nyt pure Okei. enempää. Mä heitän yhden tonne vielä ylös. Niitä on siellä portaat yläpäässä on vihua. Ei mistä vittu se ampuu? Portaat yläpäässä on vihua. Jätä se, jättäkää. Tossa Aako. Tuossa on kitti. Laitan kitin tuonne Jep, tässäkin sisään. on vaatteet. Mä holtaan. Ei. Onko tikku? Joo, Tuossa tossa on minikan kädessä vittu. Onks toi meitä sisällä? Joo, me ollaan sisällä. Kato vaan sieltä, niitä on vihuja on tuossa portaiden yläpäässä, sille et me ei nähdä. Joo, mä nähdään puskin ihan kohta HV-rotulla. Mä puskin ihan kohta Mulla on HV-rotulla. tää M4 shotgun. Tässä on M2, mä heitän sen ulos. M2 on alhaalla. sisällä te ootte. Mä oon täällä ihan Tikkaista alhaalla. mennyt. Sieltä portaat, siinä näet etelä Tavoin. portaat, niin siellä yläpäässä on Nice. jengi. Saaks sä Gilbertti? Rikkokaa ne vedit. Ampukaa ne vedit paskaksi. Ampukaa vedit paskaksi. Gilbertti, vie toi. Siellä on 2 vediä vielä. Vie toi back. Vaihto reppu, sun reppu on mies. Onks katolla ketään? Mullakin on vittu täynnä. Katolle jäi. Mun selkään tuli joku pulki. Mä saan nää. Sinne alas. Missä oli ne pelituski? Ei, mä sain M2 vittu, mä toin sen tuohon airlockiin. Voitte katolla holdaa siltä. Mä en saa niin. Mä laitan Mäkin jäin. Eiks ketään huomannut sitä vedit? Ei vittu. No joo. Se sai nyt ovia kiinni siellä. Nois. Alhaalla vai ylhäällä? Huis. Ylhäällä. Okei. Mä tarvii ammoa. Attack helikopter vittu. Mitä sä tarvit? Miksi on vittu tää F-helikopteri? Osuin päähän. Ammo. 556. Mulla. Tässä ylhäällä. Hasmatti Bosen takana, varokaa. Attackki tulee. For sure. Niitä voi olla ihan katolla vielä. Mä hodan Kenet tää peli tää on? Targadoria. Mä oon täällä tosi ylhäällä sitten. Ei oo meidän varmaan. Mä oon nips vielä susta yhden Ei meillä oo ylempänä. TC. Okei, mä otan tästä pois tapas. Elikkä mä voin mennä ylemmäs. Mä oon tässä. Tää on naventä. Vittu aseet lähti. Okei, mulla on... Onko sinä otettanut yhteen damage? Ei, mulla... Ei. Mitä mulla on vittu? Tuven takana näkyy. Mulla on tasan 3 rokua. Onko ne pistä? Joo, ota tosta yksi launcheri ja ota säkin ja heitä yksin. Pelotaan tässä Lähtee eka. suojassa. Se hakki on nyt tuolla myös, ketä jengi on sanonut, että koodaa. Okei. Tai onko se Hane nyt? Ampuvas. Siitä hyppäsit ylös. Ei tuolla tiellä juoksee nyt yksi huuli. Ei yksi tappakaan, hasmatti. Nice. Se Mä sai oon nyt sieltä. Tai se sai asetteen. Mä nostan. Ai se ei saa. Holdatkaa portaat. Hei, joku on katolla, nakki on katolla. Joo, siellä on yksi pelisää katolla. Vittu mä saat tohon Mä olittaa. heitän sut tikin. Mäkin heitän sit. Taas 6 Targadoria. Ei vittu näy rokuja, missä ne vittu? Ne on siellä ihan sisällä varmaan. Aukes. Nois. Ei oo rokuja, ne on vienyt vittuun. Ei oo voi. Tästä ne ei oo tuotukaan vielä. Niin. Onko nää perin? Onko tuo... Mitä tän... Kattokaa vaseesta, onko tässä mun yläpuolella vielä jotain? Ei, tuossa on katto varmaan. Niillä on tää vitun korea täällä kans vielä. Niin joo, onko ne siellä? Mä mietin myös.
käyn depoon tuolla. Jotain AK:ta tai jotain tänne ylös. Kävin depoon. Mulla ei yhden yhtä ammoa vittu näihin Tampereihin. Vaan 5-6. Mä tuon nyt C4 rokua, niin mennään se Korehöy seuraavaksi, kun ootte saanut vähän debottua. Juu, asappia. Mikä vähän heittämistä varadon. Sitä on jotenkin bugaantunut tää hopperi tässä, mitä vittua. Tossa imee koko ajan mun kalloja. Boksi on täynnä. Ei mut kato, se imee mun kalloa koko ajan. Mitä? Otan kun ullautat toi reppuun takaisin. Joo. Onko menee mitään paskaksi näin tunnu imevänä nää vittuun? Imeis nää. Täällä ylhäälläkin on vielä kamaa sitten. Joo. Aika paljon. Tossa. Tää on siis bugaantunut tää hopperi täällä. What the fuck hände? Aika raju, kun niitä ei ollut tuo enempää. Meitä on 35, 31. You get all the wood. Ei. Mut Memeli missä? Memeli, ota tosta. Aletaan aukosen. Tää on 900. Mun mielestä pitää mennä siitä takaseinistä. Mennään kuulemma tästä. 900. Joo, takaisin. Se viesti pommeja pois Mutta täällähän on armorita mitään sisällä. Eikö ookin? Paljon siinä on Onko se yksi sopiva? No siihen on tonni, siihen menee 5 rokettia. No. Ei nyt mennään vittu sinne täältä vaan. Eiks tästä olisi helpommin mennä, kun tuo vasen puolelta? Mä veikkaan, että tässä on yksi sopiva. Avatkaa vaan, ihan Kumpi? Okei, no niin. Odotetaan sen. Oota. Onks tää vielä? Ota mä käyn kattoo. Okei. 300. Oota paljon nyt. 14. Okei. Mä ammun heti perään, kun sä saat. Anna mennä vaan. Bokseja ainakin vitusti. On boomit. Nice. On ihan vitusti boomia. Jep. Mä otan repun selkä, otan kaiken tästä vaan ja menen installa vittu. Mä sain 3 revirokuja ite. Vittu niitten patteri räjähteen kun syy. Mullakin on, me saatiin kaikki niitten C4 pommit. Ei saatana. No way. Ei vittu. Kummat ei ollut ketään tuolla Koreassa enää sitten? Jep, niin oli kaikki No ei niillä ollut kittejä varmaan. No ei ollutkaan. Oli vähän yllätys, että meitä oli näin vittuna onlineissa. Ja sitten niillä räjähtiin noin turretit. Oli se aika jees. Jaa, ne olis kyllä vittu. HV-rakkuja. Tuolla on joku 3 riviä vielä HV-raketteja tossa. Oho, mitä vittua. Ei joku avaa ovia. On 404. Terve! Hello! Hello! Thank you for the boom! Mitäkö Ollinen täältä? Muistan, se eka viipe, kun me mentiin pitkästä aikaa pelaa, tai mä tulin teidän kanssa pelaa, niin silloin me topnettiin pitkäksi offnettiin. Hello. Do not raid Gilbert. Hello, it's up. Do not raid Gilbert. Look man, look. Tässähän näitä... Vittu meillä on tukossa nää meidän kaikki vittu boksit täällä vittu, haidet joppa vittu.